Moi! Kurkkailla on Avonin ostoksia. Kaveri ja sen sisko tilasi suurimman osan, joten niitä en tässä näytä. Ja toisena on sitten Oriflamen ostoksia. Ne näytetään sitten viimeisimpänä. Ja hintatiedot tulee tuonne alaboksiin, sillä en niitä ulkoa muista. Joten aloitellaan siis Avonista. Tilasin tämän alue ja tuon kasvunaamion. Tämä on ihan tämmöinen perus jokin tuoksu tässä on, mutta kumminkin semmoinen ei kovinkaan pistävä, mutta joku tykkää, joku ei. Ja tämän vakuutusaika on korkeintaan 20 minuuttia. Sitten Marc Gelsain kynsilakkoja 2 kappaletta. Toinen on Fabulous nimeltään. Tämä on tämmöinen suht kirkas punainen. Ja toisena on sitten Violaceus. Ja nimestään huolimatta ei liity mitenkään lilaan tai violettiin, vaan tämä on tämmöinen perus nude, voisiko sanoa. Ja täällä on nimi pohjassa, mutta tuossa edellisessä Fabulous kynsilakassa sitä ei ole. Eli kannattaa säilyttää tuossa kotelossa tai sitten kirjoittaa itse sen nimi. Demotuotteena oli California Glow. Tässä on Very Grapea sekä Frangipania. Ja tämä on tulossa muistaakseni myyntiin ensi kampanjassa. Eli onko se nyt 10? Niin tämän sai tilattua konsultit nyt etukäteen. Sitten Color Trendin Boost It Ripsarit oli tosi hyvässä tarjouksessa. Olkohan nyt annut 3-4 euron välillä. Tämä on vedenkestävä ja molemmat on tuota mustaa sävyltään. Ja muistaakseni nämä Matte-sarjan punat oli myös tarjouksessa ja otin sävyn Rugged Perfection. Sitten tämmöinen. Sitten tilasin näytesetin ja otin sieltä näitä Nude Matte meikkivoiden näytteitä. Sävy tuli Medium Beige, Shell ja Nude. Ja sitten siinä tuli myös huulipunanäytteitä. En tiedä onko nämä jostain uutuuksista vai tuliko ne ihan vaan mitä sattuu. Hyvin tämmöisiä tummahkoja sävyjä. Ja sitten nappasin vielä isoja pulloja suihkukeeliä. Nämä on näitä 500 millin pöniköitä. Ja ne oli muistaakseni siinä, että semmoisesta tarjouksesta sai hieman edullisemmin kuin osti jotain muuta. Eli jos ostaa vaikka yhden tuotteen, niin se tarjous tulee voimaan. Poikaystävälle Extreme ja itselleni sitten Garden of Eden. Ja miesten tuote on hiuksille ja vartalolle, kun naisten on taas ihan tämmönen niin suihkukeeli. Ja kun tilaus ylitti 65 euroa, niin saa valita semmosesta lippulappusesta haluamansa tuotteen. Ja Avon Pure-sarjan hajuvesi oli eurolla, eli jos oli tasan 65 euroa, niin tilaus tuli maksamaan 66 euroa. Ja näitä oli räjätetty erä, ja ilmeisesti kovinkaan moni ei ollut tästä kiinnostunut, tai niillä oli se, sillä itse tämän sain. Ja tää on hyvin tämmönen pelkistetty pullo, kun tuoksukin on hyvin pelkistetty, tämmönen raikas. Aikas tuoksu. Sitten kurkataan Oriflamein. Sieltäkin tilasin yhden huulituotteen ja näytän samalla tuon toisen, minkä on omistanut aiemmin. Eli tilasin toisen Lip Sensation Matte Moussin, tämän punaisen.
Tämä on Toffee Cream ja tämä on Satin Rose, jollen ihan väärin muista. Kyllä. Ja laitan tämän Toffee Creamin tuohon Avonin punan viereen. Ja sitten siihen vielä tää Satin Rose. Näissä on ihan tämmönen applikaattori. Tää on vähän kosteampaa massaltaan, mitä on tuo Toffee Cream. Mäkin omassa kappaleessani. Ja tuolta ne näyttää. Ja sitten Oriflamen tilaukseen. 3 kasvonaamiota. 2 kappaletta näitä Soothingia. Tää on Oat. Ja sitten Burdock savinaamio. Näistä luultavasti riittää 2 kertaan per pakkaus, kun näissä on kumminkin 10 milliä. Sitten sille sai muistaakseni 1 kuvastotuotteen 1,5 hintaan, niin nappasin tämän Giordani Goldin Liquid Silk Foundationin. Tämä on sävy Porcelain. Ja tää tulee tämmöisessä pipettipullossa. Saa nähdä, miten sävy onnistui, mutta onneksi ei ollut kallis. Kasvohiusnaamio Ultimate Repair-sarjasta. Ja näissä on 5 minuutin vaikutusaika. Ja toinen hiusnaamio myöskin. Tämä on Restore Therapy-sarjan. Ja ihan väärin muistan, että tämäkin on. Tämä on 2 minuutin kasvonaamio. Eli siinä kasvohiusnaamio edelleen. Sitten täällä on Ripsari. Tämä tuli ilmaisena. 5-in-1 Wonderless Mascara, vedenkestävä. Sitten The One-sarjan Dual Drama Cool. Onkohan tällä joku nimi? No kumminkin tässä on siis tämmönen oranssi. Ja musta. Musta on paljon pehmeämpi, mitä oli tuo oranssi. Kameralla näyttää tuo oranssi tosi kirkkaalta, mutta ihan tommonen voisiko sanoa niin kuin perusoranssi. Ei ihan noin kirkuvan puna oranssi, mitä se näyttää. Sitten loput onkin suihkujuttuja. Love Nature-sarja uudistui ja sinne tuli tietenkin uusia juttuja. Tilasin shampoon ja hoitoaineen. Tämä on värjätylle hiuksille, mutta kumminkin Rosehip and Linseed Oil. Sitten shampoo, Tea Tree Oil ja Burdock. Sitten Nettle and Lemon. Tämä oli siinä aiemmassakin sarjassa. Ja sitten vielä yksi kuriva suihkukeeli, minttu ja vadelma. Ja lisäksi sitten tämmönen kangaspussi, missä oli nuo äsken Oriflamen tuotteet. Mutta semmoisia juttuja tällä kertaa. Hintatiedot tulee tuonne infoboksiin. Nähdään taas. Moi moi!